Ei tässä löydy mitään. No mitä sä yrität etsiä? Mä yritän etsiä sarjoja. Aha, no mä en kyllä tiedä yhtään mitään hyvää sarjaa. Kato se Heppahullu-sarja. Mä käyn katsomaan Netflixistä. Okei. Miksi meidän Netflix on poistunut? Mitä? Onko se tilaus muka päättynyt? Se päättyy 15.7. Näköjään. Koitais kirjautua uudestaan. No, voiko sä antaa tunnarit? Ootas, mä käyn kattoo tuolta, niin käy se siinä aikana se herättää Eerikan, niin mä käyn kattoo tuolta lipastoista. Okei. Vitsi kun ruoka on ihan lopussa. Mä käyn nyt kattoo ne tunnarit. Ovi auki! Erika! Ei se nyt herää. Pitäisikö kataa vettä päälle? Kato, siinä on vielä vesilasi vieressä. Eikä sä et taas kerran kokeilla. Tässä on nämä tunnukset. Mitä sä teet? No Erika kertoo sitten. No nyt mä menen kaverille, me palataan tynnysotaan. Sä et oo menossa muuten minnekään tuolla Eerikan tyynyllä. Ja aamupala ensin. No onko vain? No mutta mä menen nyt tekee aamupalaa. Mä yöllitän päähän. Äiti! En mä laita mun päälle vettä! Enkä laittanut! Laitoitpas! Älä kuittele huijaavas! Äiti! Ota siitä senkin huijarin. Äiti! Äiti, Erika löi. Äiti! Emma löi mua ihan täysin tyynyllä ja sit se kaatui mun päälle vettä. Emma, kuinka sinä saatoit? Se oli ihan täysin mua. En edes lyönyt! Äiti! Mä nyt uskon Erikaa ja mä voin mennä katsomaan, että kaatoiko sä oikeesti Emma sen päälle vettä. Koska jos sen patja on nyt märkä, niin sä saat kuivata sen. Ei tämä menkin kaverille. Ei. Tuu vai kattoo! Ei mitään hätää nyt vollota. Voi nyt terväkä. Se löi mua tällä tyynyllä. No kappas vain, tää on ihan märkä. Emma! Emma, anteeksi, Erika ei ollut tarkoitus. Petapetis. Emma! Näin. Mut hei, moro vaan kaikille ja tervetuloa mun maiden pariin. Elikkä tässä videossa mä kuvaan Maidein. Te varmaan tajusitte jo. Mut siis tää aamu alkoi ihan hirveästi, siis mun sisko on ihan vammainen ja se kaatoi mun päälle vettä. Ja aikuinen nainen puoliksi. Sisäisesti se on kyllä lapsi. Menis päiväkotiin oikeesti. Elikkä mä haistan jo mun nenässä semmosen ihanan pannukakun hajun. Ja mä toivon, että se on pöytään ja katettu kermavahdolla. Mä haistan sen jo. Sori Erika, että mä löin sen. Et saa. Hei, kato, rotta tuli eteen. Onks mä oikeassa vai onks tää hyttynen? Hiljaa! Missä mun pannukakku? No kuule, se on semmonen homma, että meillä ei oo aineksia siihen. Mitä? Sun piti tehdä se mulle aamupalaksi, mä sanoin eilen. Mut meillä ei ollut aineksia, mä en typeränä kattonut eilen. Käy hakemassa. Itse asiassa ennen kuin sanot niin meiltä. Minä? Mene. Hei, ota rahaa ja kori! No joo. Lalalala. Antaikohan äiti mulle sen kortin, koska mä oon nähnyt semmosia videoita, kun jotkut teinipojat ostaa semmosia karkkipusseja ja sitten jotain limsaa tai jotain, mä en tiedä onko ne jotain energiajuomia, niin sit ne on mennyt semmoisen itsepalvelukassalle ja sitten ne on painanut jotain erikoista näppäintä ja sit se sanoo, että lue S-etukortti. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, paina ryöstä kauppanäppäintä. Sitten ne paino siitä ryöstä kauppanäppäintä. Sitten siinä vaan tuli, että ota tavarasi ja juokse. Niin mä haluaisin tehdä silleen. Ja nyt mä otan teidät mukaan. Joo, jatketaan matkaa. Kauppaan lähellä. Kauppaan. Kuinka minä? Et mitenkään. Mä otan pelkään. Kato peiliin. Vois ostaa tämän ja tuon pätkiksen ja tuon ja sipsipussin, koska siinä voi viedä se siskolle ja sit se äiti antaa sille raket ja sit mä saan ne. Nyt siellä on vähän karkkia, sitten otetaan tosta pakastelokerosta. Vautsi, vau, mikä aarrearkku. No mut hei, tässä on kaikki. Olisiko teillä itse palvelukassaa? Ei me täällä pienessä kyläkaupassa ole. No voi kakkaa!
No, ota siitä niin. Maksan tosta noin äidin luottokortilla, joka ei ole luotettava kortti. Paitsi, ootteks äiti käteistä? Mä maksan noin kaikki paitsi noin karkit tällä kortilla. Ja sitten mä maksan noin käteisellä noin karkit erikseen, koska ettei äiti saa kuitista tietämästi karkkia. Se käteinen pätee. Heippa! Ja nyt kun nämä kaikki tavarat on tässä, niin mä laitan noin mun karkit tonne kassiin ja sitten mä vien ne isosiskolle. Let's go! Mä tulin kotiin! Toi tonne piiloon ja... No tässä on nyt nää kaikki. Näin. Nosta sinne myös jäätelöä. Voi kiitos! Menen noin puoli tuntia noissa vohveleissa. Okei! Voi hauska juttu. Emma! No miten? Kato mitä mä löysin. Ole hyvä. Eikö sä nyt itselläis ottaa yhtään? En. Mulla on jo omia. Okei. Äiti. Mulla on semmonen juttu, että mä haluaisin siivota, niin onko jotain, mitä mä voisin viedä siskon huoneeseen samalla kun mä vien jotain muita? No itse asiassa voisit viedä tuon tuosta pöydällä, se oli tiskikoneessa. Kiitos. Emma. Tässä on Äiti! Mikä se nyt tuli? Äiti! Äiti! Mitä älä hätilöi? Ei mulla on karkkia! Ei mulla on karkkia! Toinen mulla. Ei. Äiti mä en oo tehnyt mitään! Tuolla on karkkia, se on avannut ne kaikki pussit ja siinä oli sipsiä ja trippiä ja Coca-Colaakin. Emma, vaikka sä olit eilen kaupungissa, niin sä sanoit, että sä ostat vain huulipunan ja ripsarin. Mutta ei me sovittu, että sä ostat 10 pussia karkkia. Ei no siis Erika toinen. Milloin muka? Erika, näytä se kuitti, minkä sä ostit. Okei. Mä olin kyllä aika ovela, kun mä otin ne erikseen. Siinä! Ei tässä kyllä mitään karkkia ole. Emma, näyttäis ne karkit. Mut kun ei mulla oo. Nyt mä oon avannut ne kaikki. Ja levitetään vähän tuossa sohvallekin. Tuu vai keiti kattoo! Voi hyvät hytsykät, kun tämä aamu on ollut pelkkää showt. Ei se ollut minä! Emma! Se ei ollut minä. Älä valehtele. Tämä on nyt selkeästi. Erika, sä saat nää huomenna lauantai-karkkien kanssa. Eikö mä sais nyt, kun mä kävin kaupassa, sitten vaikka tallille yhden pussin ja se muut menis mun huoneen. Kyllä se käy. Äiti, mitä mä sitten? Sä jäät 3 viikkoa kotiarestiin. Mutta kun Erikallakin on niitä. Missä muka? Omassa huoneessa. No käydään nyt katsomassa, mun pannukakku palaa. Tai vohveli. Ei mulla äiti tuon vaikka kattoo, mulla on todisteet. Kato nyt äiti! Ei mulla ole yhtään karkkia. Eipä sokka. Emma se valehteli 2 viikkoa lisää! Kotiarestia 5 viikkoa ja asiasta ei keskustella. Ei. Okei, no siis nyt mä oon syönyt ja sori tästä aamusta, kun se oli vähän showta. Mut nyt mä lähden tallille ihan kohta, mutta eka mun täytyy siivota mun huonetta. Ja ekaksi mä laitan nää kirjat tänne mun kassiin, koulukirjat siis. Siis tässä on mun karkkisaldo, oikeesti kattokaa, mä oon säästänyt viime viikonlopustakin. Mut siis nyt mä lähden tallille kävelleen ja mä otan tän yhden karkkipussin mukaan. Moikka kulta, ratsasta varovasti. Joo, me mennään maastoon tänään ja sitä ennen me ollaan kentällä. Hyvä. Kenelläköhän mä meen? Toivottavasti mä meen Fionalla tai Olafilla. No, sen selviää kun juoksee tallille. Moikka. Mitä nyt? Sä et oo menossa tallille. Erika sais. No kun siellä on jotain 8-luokkalaisia sen kaa. Ei Erika tuu pärjää. Jos se on sun tunti, älä valita. Erika on parempi. No tulikohan Erika nyt hakemaan jotain tavaraa? Ai hei. Ei. No mikäs teille tänne toi kassamyyjä? Tulkaa peremmälle. Ei me nyt peremmälle tuu. No mikäs teille tänne toi? Teidän tyttären varasti kaupasta banaani, joka maksaa 85,5 senttiä. No mitäs siinä nyt niin meni? Meni tyttö Erikako? Jaa. Mä käyn kattoo tuolta keittiöstä, onko se siellä? Mitä otan tässä? Ketä mummo meille tuli? No se oli joku mummo, joka oli siellä kassatilillä ja sanoi, että Erika olisi varastanut banaanin, joka maksaa 85,5 senttiä. Aha, eikö se pitäisi mennä vankilaan? Kato, tässä se banaani onkin. Se täyttää 9 ihan kohta, niin ei se on alaikäinen selkeästi. Ei saakka rauhaa kotiin. Tätäkö banaania? Minne se on mennyt? Se oli mukavan kuuloinen nainen. Katsos, tässähän on ne herkut, mitä hän osti. Anteeksi rouva, mitä te teette täällä minun tyttäreni huoneessa? Anteeksi, minulla on dementia. No siis tämä on minun tyttäreni huone ja nuo ovat karkit. Mitä minun isosiskoni on ostanut ilman salaa? Ai se pikkutyttö, joka osti niitä kananmunia. Taidatte erehtyä henkilöstä. Hän oli semmoinen... Emma, tules tänne näin! Hän oli semmoinen mustatukkainen.
Aha, dementia iski takia. Mitä? Joo, hän se taisi ollakin. Mitä musta? No siis hän sanoi, että sinä olisit ostanut nuo herkut niin. Ihan vaan hän halusi nähdä. Maksaisitko sen banaani, joka maksaa 85,5 senttiä? Joo, todellakin hain sen rahan. Oi. Oi voi, oletteko kunnossa? Selkä vähän sattuu. Voi rouva, annako minä talutan sinut pois? Annasko minä talutan sinut? Minun lapseni ei ihan samanlainen. Oletko muuten huomannut tätä ämpäriä jalassa? No olen vähän katsellut, että miksi se nyt siinä on. Niin, naapurin pojat palasivat silloin totuutta ja tehtävää. Se yksi poika sai tehtäväksi, että sen pitää liimata tuo ämpäri tuon mummon jalkaan. Ja sitten se liimasi mun jalan, se liipasi shampoa mun jalkaan kiinni. Ja sitten mulla on ollut sama kenkä 5 vuotta, ei ole tullut vaihdettua. Voi kamala, no minkä ikäisiä ne pojat nyt on? Ne ovat se 17-vuotiaita. Oi voi. Mutta minä tästä lähden. Hei, anteeksi minun typerästä häiritsemisestäni. No ei toi nyt mitään typerää, kun mun lapsi tulee varasti banaaniin. Ja banaani on niin soosia. Joo, no niin mä meen. Moikka. Mä soitan sille Erkalle, että miksi se teki tolleen. Emma, missä meidän kännykkä? En mä tiedä, se mummo varasti. Meidän täytyy saada se kiinni. Tämä maksoi sen 85 senttiä. Ei me mikään kauppias ole, mä oon varasti. Ja se on mun feikkiääni. Kommentoinkaa, jos haluatte lisää mun videoita. Te ette tiedä mun synkintä salaisuutta. Mä kerron sen seuraavassa jutussa tai videossa. Mikä ei sortti olikaan. Talila. Missä Emma? Ei, Emma pitäisi osallistua tuohon tunnille. Joo, siis Emma sai 5 viikkoa kotiaresti ja äiti soitti tolle tallin omistajalle tai tolle tunninpitäjälle, mä en tiedä kuka se on, että mä tuun nyt sen sijasta, koska se sai arestia, niin se ei saa tulla tallille. Ja äiti on jo maksanut tän tunnin. Okei, sä et ole kyllä pärjää. Juu, et. Se varmaan tiputtaa kaikki esteet. Niin ei se oo hyvä. Buujaa! Mä tulin päihittää teidät kaikki. Ai päihität, et tuu. Me ollaan parhaita. Tiputatte varmaan kaikki? Ei nyt. Juupa. Ei ees. No niin, te varmaan tiedätte jo reitin. Ja minä, sä voit aloittaa. Ja Erika on nyt täällä uusi, niin ei saa kiusata. Just varmaan. No mitäs siinä nyt noin kävi? En mä tiedä, mutta on tekos. Ei tää nyt tule puhdasta. Ossa ne hiljaa. Mä en nyt näyttää miten vedetään. Ihan raskaat askeleet! Onks teillä noin kireä opettaja? Se täytyy olla kuin oppii. Ai oppi, jos on tiukka ope. Ja sit Erika, onnea vaan hei. Mä en oo mikään huono. Puja! Puhdas rata. Ai jaa. Mut miten? Lopetetaan tunti. Just joo. Niin toinen oli mahdollista. Mä oon vaan yksinkertaisesti paras. Et kyllä oo. Hei, ottakaa täältä varustajat pois. Mulla alkaa seuraava tunti maastossa. Tai no, mä menen sinne vaan kavereitten kanssa koille. Kiire. Vitsi, täällä on hauskaa. Ai jaa! Mennäänkö sinne samalla mettään? Joo! Mä oon menossa jo. Otetaanko ravia? Ei, laukaa! Hei, me ollaan täällä jo. Ei ole edes pitkä matka. Laukataanko siellä vähän? Pelataan piilosta. Joo, mä en ole laskemaan. Enkä Mä en halus laskee. Niin, mutta jos kaikki laskee kerrallaan, silleen, että sen jälkeen vaikka mä ja sitten sä... Ai mä. Joo, no... Mä voin laskea eka sittenkin. Toka. No, mä sit lasken vikana. Mä tuun tänne laskee. Laske 30. Juu. Siellä löytyy. Hetkinen. Mä menen tänne piiloon. Toivottavasti se ei löydä mua. Hei, mä näen täältä, kun pelintä on tuolla. Se on tuolla piilossa. Mä oon täällä kauempana. 30. Missä se on? Tuo, ne menee tuolla. Mennään tänne päin. Mä menen kukkulas, jos joku tietää. Kiinni jäit! Vitsi! Enkä ollut eka. Olit.
Missä se Eerika on? En mä tiedä. Hei, kuuleeko sä tuon? Hei, kato tonne. Kuka toi? Ne ei tuu ikinä löytää sitä puhelinta. Se kuuluu puhelimesta. Meidän täytyy äkkiä löytää Eerika. Onko se roisto? Kuuletteko te ton ääneen? Toi on se, keneen mä käytin lähikaupassa silloin hakemassa ruokaa. Mä kävin tänä aamulla kanssa. Mä vahingossa varastin banaanin, koska se jäi mun kassiin. Etsiäköhän se sua? Toivotaan, ettei ei. Mun on pakko mennä puhumaan sille. Kukaan ei tiedä, mikä mä oikeesti olen. Se tulee sortissa. Hetkinen, toi kuulostaa ihan siltä S. Iso! Mitä ihmettä? Missä on huutaa mun nimeä? Mä menen kotiin! Irka, sä et voi mennä. Mäkin haluan mennä kotiin, mua pelottaa liikaa. Ei, kun te ette nyt mene. Mitä me sit tehdään? Kerro äkkiä, mä haluan pois täältä. Sama. Säikäytetään se. Ok, mene säikäyttää sitten. Ei mä tarvitse jompaa kumpaa teistä. No mä tuun, Eerikaa pelottaa. Ei mua pelota. Mä kotiin. Mennään. Me säikäytetään se. Eerika! En oo tulossa. Ei kiinnosta. Ei huvita. Mä lähden kotiin. Mä oon sanonut äitille kaiken. Se tulee sinne! Se tulee tänne apua! Sinä olet selkovarasti banaanin. Älä koske! Se on meidän best friend. Tämä kustautuu vielä. Se banaani oli kallis. Joo, anteeksi. Mä rukoilen. Älä please satuta mua. Lähetään kotiin. Joo, heti. Eerika ootaa. Äkkiä kotiin. Äiti ottaa. Iina jaksa juosta enää. Äiti! Lapsi kulta, mitä sä teet? Siis toin hevosen. Ei saa. Pissy äkkiä Eelikan salille takaisin. Eikö äiti, me oltiin vetässä. Sitten tuli se asiakas ja sit se valitti siitä banaanista, minkä mä vahingossa varastin, kun se oli mun kodissa ja... Lapsi pieni, se banaani on maksettu. Kuinka paljon sä maksoit siitä? No itse asiassa 85,5 senttiä plus se varasti meiltä puhelimen. Hää? Sekin oli varas. Se puhuukin silleen, että et tiedä kuka mä oon. Nyt tuo toisen kaverit ja ei se haittaa kuulta mitään, mutta meidän täytyy tehdä siitä rikosilmoitus, mutta moikka. Moikka. Kiitti kun katsoitte tän mun maideen. Tää ei nyt ollut mikään paras, mutta no tää oli vähän kriittinen, mutta moikka. Ja hei, ei tää vielä tähän päättynyt. Tilatkaa kanavaa!